No niin, hei. No niin, terve Rene. Hei Sam, leijonamieli. Olet nyt sitten kansanedustajaksi pyrkimässä. Kyllä, kyllä. Hieno olla ensinnäkin tulevan vimpeliläisen elokuvatuottajatähden haastateltavana tässä. Kiitos Rene kutsusta. Joo, no joo, kiitos sulle paljon. Kuinka kiinnostuit politiikasta ja milloin? Ja jos ajatellaan, niin silloin kun mä olin lapsi, niin mä en hirveästi seurannut politiikkaa. Mä aina tykännyt olla niin kuin vaikuttamassa asioihin ja on ollut mukana seuratoiminnassa ja kaikessa tämmöisessä. Mutta se oli ehkä silloin, kun mä olin kadettikoulussa, niin silloin seurasi tietysti niin kuin ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa. Et se oli semmoista niin kuin mielenkiintoista niin kuin itselle. Ja siitä se ehkä lähti ja sitten kun oli upseerin uralla, niin sitä alkoi seuraamaan näitä poliittisia päätöksiä ja alkoi niin tietyllä tapaa kyseenalaistamaan sitä, että onko nämä nyt niin kuin oikeanlaisia päätöksiä ja luovutaan huoltovarmuudesta tai omavaraisuudesta tai puolustuskyvystä, niin ehkä silloin oli eka kertaa semmoinen, että alkoi seuraamaan erityisen tarkasti niin kuin politiikkaa. Joo, kyllä. Onko kansanedustajaksi pyrkiminen ollut pitkään haaveesi? Ei ole ollut kyllä niin kuin pitkään haave. Mulla on ollut jossain kohtaa sellainen ajatus, että mä oon aina tykännyt niin kuin ajaa ihmisten asioita. Niin siinä mielessähän tämä on niin kuin selkeätä jatkumoa, voisi sanoa, tähän kunnanjohtajan työhön, mitä on tehnyt. Mutta tämä ei ole tavallaan niin kuin ollut sellaisessa ajatuksena, ja nyt kun on seurannut tuota poliittista kenttää ja Suomen taloustilannetta ja kaikkea muuta, niin tähän ei niin kuin missään tapauksessa ole helppo pesti, mikäli nyt tullaan menemään läpi. Mutta se tavallaan niin kuin päätös lähteä tähän kansanedustajakilpailuun mukaan, niin se on ehkä semmoisen pitkän aikavälin tuotos, ja nyt mä totesin, että nyt on siihen niin kuin oikea hetki. Mitkä ovat keskeiset sinun tavoitteesi politiikassa? No, mulla on tietysti tämä upseeritausta, ja sitten mä oon tuota kunnanjohtajana, ja sitten meillä on vielä perheyritys, missä mä oon mukana. Eli tavallaan kunnanjohtajan työssä on aika hyvin tullut niin kuin ilmi nämä, että mitkä on ihmisten arkielämän haasteet. Ja jos puhutaan ikäihmisistä, niin niille pitää olla hyvät terveydenhoitopalvelut, pitää olla hyvät sote-palvelut, meillä pitää olla paikalliset terveyskeskukset ja kaikki tämän tyyppiset asiat kunnossa. Ja kunnanjohtajan työssä niin on hyvin niin kuin nähnyt nämä ongelmat. Eli yksi keskeisimpiä teemoja ja tavoitteita niin on tavallaan turvata nämä ihmisten laadukkaat peruspalvelut, mitkä tuotetaan lähtökohtaisesti kunnissa ja sitten hyvinvointialueen siirtymän myötä, niin myöskin sote- ja terveyspalvelut hyvinvointialueella. No sitten upseerin uran aikana totta kai nämä eri ulko- ja turvallisuuspoliittiset ilmiöt, sisäiseen turvallisuuteen liittyvät ilmiöt, niin ne on niin kuin itsellä aika hyvin tiedossa ja niin kuin näpeissä. Niin Suomen sisäinen sekä ulkoinen turvallisuus täytyy taata. Eli meillä täytyy olla riittävät resurssit siihen, että pystytään takaamaan meidän maan turvallisuus. Ja sitten mitä tulee talouteen, niin mä oon sitä mieltä, että meillä pitää olla vastuullista taloudenhoitoa. Vähän niin kuin kunnissakin, eli vimpeli, mä en tiedä muistatko sä niitä aikoja, ja itsekään en ollut silloin kunnanjohtajana, mutta vimpeli oli silloin kriisikunnan partaalla. Sitten me tehtiin oikaisuliike, se tehtiin yhteistyössä valtuutettujen, viranhaltijoiden, kolmannen sektorin toimijoiden kanssa, ja nyt me ollaan tehty 4 plussavuotta vimpelissä, eli talous on saatu huomattavasti parempaan jamaan. Mutta aina kun tehdään näitä poliittisia päätöksiä, niin kun meillä on tämä niin sanottu hyvinvointivaltio, niin meidän pitää tavallaan miettiä se, että me ei voida syödä kakkua, mitä ei ole vielä leivottu. Eli jos niitä tuotetaan velkarahalla näitä julkisen sektorin palveluita, niin se on huono.
Eli pähkinänkuoressa turvallisuus, vastuullinen talous ja yrittäjyys on pääteemoja ja sitten kunnanjohtajuuden myötä tämä peruspalveluiden paikallinen turvaaminen. Varmaan tämä armeija-ura juuri vaikuttaa, niin kuin kerroitkin, tähän turvallisuuspolitiikkaan, ja se on varmaan hyvä etu tässä sitten. On, että nyt jos ajatellaan tätä nykyistä tilannetta, Venäjä käy raakalaismaista hyökkäyssotaa tuolla Ukrainassa, sieltä ei ole kovin pitkä matka Ukrainastakaan Suomeen, ja sitten vielä meillä on reilusti yli 1000 kilometriä yhteistä rajaa Venäjän kanssa, joka on suurvalta ja osoittanut aika monen kertaa, että he käyttää niin kuin diplomatian jatkeena näitä sotatoimia. Niin meillä tarvitaan nyt turvallisuuteen liittyvää osaamista ehdottomasti eduskuntaan. Ja toki itselläni on tämä upseeritausta. Ja sitten olen vielä opiskellut alaa ja muutenkin ollut kiinnostunut nämä turvallisuuspoliittiset ilmiöt liittyen sisäiseen turvallisuuteen tai ulkoiseen turvallisuuteen, niin nämä on sellaisia, mitkä pitää Suomessa saada kuntoon. Mitä olet mieltä tämänhetkisestä Suomen tilanteesta laajamittaisesti ajateltuna ja mitä mieltä olet nykyhallituksesta? No, nykyhallitus tietysti ainahan on helppo heittää kivellä ja sanoa, että olisin tehnyt jotain asioita paremmin. Nykyinen hallitus on toki tavallaan tämä hallituskausi ollut aika poikkeuksellinen. Meille tuli korona, Suomi meni poikkeusoloihin. Tämän lisäksi vielä sitten tämä Ukrainan sota, meillä on tullut pakolaisia Ukrainasta ja muutenkin turvallisuustilanne muuttunut. Maailman talous on mullistuksessa, inflaatio kasvaa. Mä oon sitä mieltä, että nykyinen hallitus on onnistunut monissa asioissa hyvin. Se, mitä mä en hyväksy, on se, että tämän koronan varjolla ja muutenkin niin on otettu kyllä käytetty liikaa rahaa. Eli Suomi on velkaantunut todella holtittomasti ja ainakin itseäni huolestuttaa tämä tilanne. Niin kuin kerroitkin jo, että seuraat politiikkaa aktiivisesti, niin oletko sitä kuinka kauan te sitten aktiivisesti seurannut? Aktiivisesti varmaan, mä oon varmaan ollut sellainen 15-16-vuotias, kun oon alkanut niin kuin enemmän seuraamaan. Mun oma äitini oli Ruskolla silloin joskus aikanaan kunnallispolitiikassa mukana, niin siinä mielessä aloin sitä vähän sitä seuraamaan. Mutta toki sanottakoon se, että meidän perheessä ei hirveästi niinku puhuttu politiikasta, eikä se ole niinku näytellyt niin isoa roolia. Mutta sitten kun menin kadettikouluun, niin se oli ehkä semmoinen aika, kun alkoi niinku seuraamaan niinku todella aktiivisesti. Miksi valitsit puolueeksi juuri kokoomuksen? No, kyllä se, jos ajatellaan, että mulla on tämä upseerin ura, niin kokoomuksella on ollut todella tällainen pitkä ja pysyvä pitkän linjan ulko- ja turvallisuuspoliittinen linja, muun muassa tästä NATO-kysymyksestä ja muusta. Ja se on varmaan ehkä yksi sellainen asia, mikä houkuttelee upseeritaustaisia henkilöitä nimenomaan kokoomukseen. Ja nyt kun katsoo näitä ehdokkaita, varsinkin jos mennään pääkaupunkiseudulle, niin siellähän on Pekka Toveria ja Lindberg Jarmoa ja muita. Ja mä veikkaan, että heillä on ollut hiukan samat syyt, eli tämä kokoomuksen linja tähän turvallisuuteen, niin se oli itsellä ainakin tämmöinen ratkaiseva asia. Pitäisikö nuorten kiinnostua politiikasta ja miksi? Ehdottomasti, koska meillä on Vimpelissä ollut tämä nuorisovaltuusto. Nuorisovaltuusto on ollut aktiivinen ja siitä on nyt saatu aktiivisempaa. Ja jos
ikäihmiset päättää nuorten asioista ja niiden tulevaisuudesta, niin se ei välttämättä aina mene niin kuin nuoret ajattelee. Ja sen tähden, jos nuoret ei ole kiinnostunut omien asioiden edistämisestä, eikä tuo tavallaan sitä omaa sanomaansa, eikä saa ääntään kuuluvia. Mun mielestä on myöskin tärkeää, että nuorilla annetaan tilaisuus ja ääni vaikuttaa asioihin. Niin tää on niinku tärkeä juttu. Ja sit toinen asia on se, että monesti nuoret edustaa kehitystä. Eli ainahan kehitys lähtee siitä, että nuoret on joissain asioissa parempia kuin vanhemmat ihmiset. Ja jos me laitetaan nuoret rohkeasti sellaisiin paikkoihin, ne saa äänen kuuluviin, ne pystyy vaikuttamaan omiin asioihin, ne pystyy kertomaan asioita, niin se on mun mielestä niin kuin tärkeä juttu. Ja jos nuoret ei ole kiinnostunut politiikasta, eikä ne ole kiinnostuneita vaikuttamaan, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että nuoret ei pysty vaikuttamaan omaan asemaansa. Eli mä koen sen tosi tärkeäksi, että nuoret saa äänensä kuuluvia ja tietysti itse on Vaasan vaalipiirin, en tiedä onko nuorin, mutta varmaan yksi nuorimpia ehdokkaita ja mulla on yhtenä teemana on niin kuin nuoret ja nuoriin liittyvät asiat myöskin. Kuinka nuorten asiat politiikassa on mielestäsi hoidettu ja olisiko niissä jotain suurta parantamisen varaa sitten? Joo, aika moniakin asioita. Meillä on nyt lakiin kirjattu tämä, että nuorisovaltuustot pitää olla niin kuin, tai jollain asteella pitää olla nuorisovaltuusto jokaisessa kunnassa. Mä halusin tehdä lakiin sellaisen muutoksen, että jokaisen kunnan hallintoelimissä, eli puhutaan hallituksesta, valtuustot, eri lautakunnat, niin pitäisi olla nuorisojäsen. Ja he voivat olla siellä puheen ja läsnäolo-oikeudella, mutta meillä on ainakin Vimpelissä ja Järviseudulla toiminut tämä malli todella hyvin. Ja kyllä aika monesti, kun nuoret pitää siellä puheenvuoroja, niin ne on todella järkeviä ja hyviä puheenvuoroja. Sitten toinen asia, niin mä oon tosi huolissani siitä, että nyt puhutaan paljon nuorten mielenterveysongelmien kasaantumisesta. Nuoret on ahdistuneita. Ja nyt tähän tarvitaan niin kuin ryhtiliike ehdottomasti, eli nuorissa on meidän tulevaisuus ja niihin pitää pystyä panostamaan. Me tarvitaan kaikki nämä terapiatakuu-asiat kuntoon ja sitten myöskin harrastetakuu. Tämä tulee olemaan sellainen malli, mitä mä tuun ajamaan, eli valtion osuuksista kohdentamalla per capita, per kunta, pitää olla tietty määrä rahaa ennaltaehkäiseviin palveluihin. Että jos jollain perheellä on vaikka joku taloudellisesti haastava aika, tai jos on joku tämmöinen joku taloudellinen mullistus, niin kuin nyt on sähkökriisi, niin monen perheen rahat voi olla todella tiukilla, ja nuori ei pääse harrastamaan. Ja tähän pitää olla käytössä semmoinen raha, että jokaiselle nuorelle taataan vähintään yksi harrastus. Olisi sitten urheilua, olisi sitten teatterissa näyttelemistä tai maalausta tai jonkun instrumentin soittoa, mutta se, että nuorten pitää päästä harrastamaan ja tämä on myöskin yksi asia, mitä ajan. Kun pääset kansanedustajaksi, oletko ajatellut tehdä YouTube-kanava, jolla voisi nuoria tavoittaa paremmin? Vähän esimerkiksi Sebastian Tynkkynen ja Jallis, niin niillä on oma YouTube-kanava. Joo, kyllä olen ehdottomasti ajatellut, että kunnanjohtajan työssä olen huomannut sen, että nuoret ei lähetä sähköpostia ja munkin mielestä sähköposti on vähän niin kuin 90-luvun juttu. Sehän on niin kuin vanhahtava juttu. Niin se, että ihmisiä pitää puhutella niissä kanavissa, missä ne on, ja nuoret ei kuuntele välttämättä radiota niin paljon tai mitään muuta, niin ehdottomasti pitää ottaa haltuun kaikki semmoiset kanavat, missä mä pystyn kommunikoimaan nuorten kanssa,
ne seuraa tätä mun poliittista sanomaa ja pystyy myöskin antamaan sitten palautetta siitä. Olit aiemmin, niin kuin kerroitkin, perusteellisesti armeijan uralla, niin minkälaista on ollut työ Vimpelin kunnanjohtajana? Tietysti aika erilainen työympäristö kuin armeijan uralla. Armeijan uralla on niin kuin selkeä hierarkia, yksi antaa käskyt ja muut suorittaa. Sitten taas kunnassa on mukana kunnallispolitiikka, kuntalaiset, se on erilaista ja ehkä tämmöistä enemmän, siinä on enemmän vuorovaikutusta tai erilaista vuorovaikutusta, mitä tuolla puolustusvoimissa. Se, mistä mä oon tykännyt, niin on erityisesti, että mä oon saanut olla sopivan pienen kokoisen kunnan kunnanjohtaja. Eli kun yrittäjillä on jotain haasteita, mä voin mennä sinne paikan päälle ja puhua kasvotusta heidän kanssa. Mä menen kylällä keskustella ihmisten kanssa, niin mä voin kasvotusten keskustella niistä haasteista ja mikä toimii ja mikä ei toimi. Ja tää on mun mielestä niin kuin hieno asia, koska sitten jos on vaikka jonkun suuremman kaupunginjohtaja, niin se vähän niin kuin se ihmismassa häviää sinne. Ja tässä työssä mä oon eniten tykännyt siitä, että Vimpelissä me ollaan tehty tosi paljon yhdessä asioita. Meillä on ollut paljon talkoita ja meillä on sellainen tekemisen meininki, että niin kuin yhdessä oikaistaan asiat. Ja siinä on ollut hieno olla niin kuin osa tätä, voisiko sanoa, ilmiötä. Miksi alun perin päädyit hakemaan juuri Vimpelin kunnanjohtajaksi? Se on pitkä tarina, mutta ehkä lyhykäisyydessään niin meillä on suvulla tällainen sukutila, mikä ei ole enää meidän omistuksessa, mutta silloin kun mä olin nuori, niin tämmöinen sukutila Alajärven Kurejoella. Ja me tultiin aina yleensä juhannuksena sitten sinne Kurejoelle. Ja oltiin sukulaisten kanssa, vietettiin kesälomaa järviseudulla. Käytiin totta kai saarikentällä katsomassa pesäpalloa. Ja järviseutu oli mulle semmoinen lapsuuden lomaparatiisipaikka, minne aina tultiin ja sitä aina odotti. Ja sitten Vimpelissä oli silloin joskus aikanaan vähän semmoinen aika, että kunnanjohtajat vaihtui aika tiuhaan tahtiin. Ja sitten mun yksi nimeltä mainitsematon sukulainen soitti ja sanoi, että laitapahan nyt paperit sisään, että tänne tarvitaan nyt sotilastaustainen henkilö tänne kuntaan. Ja no mä sitten ajattelin, että tykkäsin todella paljon niin kuin upseerin urasta ja siitä työstä. Mutta sitten mä ajattelin, että se voisi olla kuitenkin tosi mielenkiintoista, että johtamistaustasta, mikä mulla oli, niin voisi hyötyä. Ja tavallaan tottunut niin kuin tekemään tätä johtamistyötä ja tykkään vaikuttaa asioihin ja ajaa ihmisten asioita. No sitten mä pistin paperit sisään ja tässä nyt on 4 vuotta sitten siitä hetkestä vierähtänyt. Et tavallaan vähän puolittainen vahinkokin. Jos pääset kansanedustajaksi, niin joudutko muuttamaan pois Vimpelistä esimerkiksi Helsinkiin? Helsingistä pitää hankkia tällainen työasunto, mutta järviseudulla on mun selkeästi mun koti ja se tarkoittaa sitä, että tästä vaan sitten junalla tai autolla pendelöidään tuonne pääkaupunkiseudulle ja osa-aika tuolla Helsingissä ja sitten mä toivon, että paljon pystyn viettämään aikaa täällä ja tapaamaan ihmisiä ja viemään ihmisten asioita sitten tuonne Arkadianmäelle. Joo. Vaalithan on noin kuukauden päästä, niin jännittääkö vaalipäivä kovasti? No on se tietyllä tapaa niin kuin varmasti jännittävä hetki nähdä, että kuinka monta ääntä sitten saa, mutta sitten taas toisaalta niin ainut mikä on varmaa niin on se, että mä saan yhden äänen, jos mä pääsen itse sinne äänestyskopille ja ihmiset sitten lopulta päättää sen lopun äänimäärän. Joo, kyllä. Todella paljon onnea tuleviin eduskuntavaaleihin ja toivon vilpittömästi, että pääset sinne. Ja kiitos todella mielenkiintoisesta haastattelusta. Kiitos Rene ja onnea ja menestystä kaikkeen tulevaan. Mä tiedän, että susta vielä tullaan kuulemaan maailmalla. Joo, kiitos paljon.